1986 tapahtui niin, että kultaisen harmonikan voitti Jukka Lampela Kittilästä, Lapista. Ja terveisiä vain Jukalle, jos satut tätä ohjelmaa katsomaan. Ja siitä vuodesta alkoi lappilaisten harmonikansoittajien monivuotinen voittokulku tässä kultaisen harmonikan kilpailussa. Ja soittajien takaa löytyi taitava opettaja, tunnettu muusikko Rovaniemeltä Seppo Leino, jonka reseptit soitonopetuksessa olivat hyvin semmoisia luonnonläheisiä. Muun muassa Seppo kertoi uittavansa oppilaat siellä Kemijoissa, jossa jo soitto noin tunnille tultaessa suju. No nyt näistä Lapintallin soittajista on tänne asti selvinnyt kvartetti. Jukka Huhtamella, Anne-Mari Kanniainen ja Mona-Liisa Malvalehto sekä maestro itse Seppo Leino. Kuulemme Seppo Leino sovittavan Lappi-aiheisen sikermän. Thank you.
Thank you.